Siis mä oon nauttinut tästä, että oon saanut vähän siis kesällä tekemistä ja sitten, että oon nähnyt sen, että minkälaista olisi olla muotoilija akateemiasta tai tämmöisestä. Otin sitä kiusaamisen vastustamista tai tämmöstä ja sitten ehdotin sitä just koulujuttua, kun sinne on Vesanolle on rakennetaan sitä uutta koulua, että sinne jotain. Häpikuntahankkeen hittaitten ryhmä on tänään luovuttanut teoksensa tänne Vesannon koululle ja sen on vastaanottanut rehtori Jaana Ruuskanen. Ja miltä se teidän silmin näyttää? Oikein mukavallehan se näyttää ja nimenomaan se ajatus, että kun se on nuorten tekemä ja se tulee tuonne meidän kouluun, jota me rakennetaan lasten ja nuorten käyttöön, niin siinä on se yhteinen nimittäjä ja tärkeä tekijä. Tämäkin niin tyytyväinen, että on saanut jättää minun, saan jättää mun omalle paikkakunnalle omaa jälkeen. Mikä on ollut kivaa tässä projektissa? Suunnittelu, koska se oli erilaista. Tämä on ollut kivaa. No, osannusta suunnitteluvaiheesta, mitä tuossa tuli tehtyä ja lisäyksiä ja kaikkea, mitä ideoitiin. Mistä tykkäsit tässä projektissa? Ryhmätyöskentelystä, koska harvoin toimimme yhdessä paruksi. No, mikä tässä projektissa on ollut kivaa? CD-levyjen sulattaminen ja paikalle laittaminen. Mitä tykkäsit eniten tässä projektissa? Se oli ihan kivaa, kun CD-levyillä kokeilti tehdä niitä kuuta ja sitten niitä merijuttua siihen ja